Oho, ehkä. Mitäkään tähän muuta oikein sanois? Mä varmaan saan kaikki mahdolliset X-fanit nytten mun kimppuun, kun mä teen tän videon, mutta... Mun on pakko. Mun on ihan pakko. Nyt on kyllä semmonen rake-fiilis päällä, että ei jumalauta. Siis mä sain tän X-Rebirthing lahjaksi, ja minusta tuntuu oikeesti pahalta nytte, että mä sain sen lahjaksi. Siis ihan sen henkilön puolesta, että hän maksoi jotain yli 60 euroa tästä Collector's Editionista sen takia, että mä saisin pelata sitä. Ja hän tietää, että mä tykkään Space Simulatorista. Ja hän tiesi myös, että mä en tykkää vanhoista X-peleistä. Mä en tykkää mistään vanhoista X-peleistä. En kolmosesta, en ykkösestä, en kakkosesta, en mistään niistä X-peleistä. Vaikka muutama tunni on niitä pelannutkin. Mutta ne ei vaan ollut mun tyylisiä Space Simulatoreita. Mä tykkään Freelancerista, mä tykkään Free Spaceista, mä tykkään Wing Commanderista. Mä tykkään lievästi arcade-tyylisistä Space Simulatoreista, jossa on kumminkin mahdollisuus tutkia asioita ja omaa alusta kustomoida ja jopa vaihtaa alusta. Mutta tää X-Rebirth oli ainakin nytten heti alussa aivan mieletön pettymys. Siis nyt tulee semmoista rakea, että nyt korvat hörölle. Ja mä suosittelen sitä, että älkää jumalauta ostako tätä peliä ennen kuin ne pätsää ainakin tämän pelin performanssin, nimittäin se on jumalauta, se on huonoa. Siis jos tää on 7 vuotta ollut kehityksessä tää peli, niin mitä vittua ne on oikein tehnyt siellä toimistossa samaan aikaan, kun on tätä peliä tehnyt? Varmaan runkannut sillä taustalla ja kattonut omaa näyttöä ja miettinyt sitten uusia ideoita sinne samalla, koska mä en ole koskaan nähnyt näin huonosti optimoitua peliä kuin X-Rebirth, koska mä oon lukenut foorumeita, siis satoja viestejä tyypeiltä, jolla on tosi, tosi hyvät koneet, siis ihan uusinta teknologiaa, titaanit kiinne koneessa ja ties mitä uutta prossua, ja ne saa maksimissaan jonkun 20 fps tässä pelissä. Siis tää on... Katon peliä, joka on huonommin optimoitu kuin Natural Selection 2 alfa-vaihe. Ja se oli paskasti optimoitu. Se on, peli on vieläkin huonosti optimoitu, mutta silti pelattava. Tämä ei ole pelattava peli tällä hetkellä. Mä oon pelannut 8 tuntia nytte. Ja mulla ei oikeastaan mitään muuta hyvää sanottavaa tästä pelistä kuin se, että siinä on highway, ja sä pystyt liikkumaan paikasta paikkaan nopeammin kuin muissa Xissä. Mutta siihen se jää. Ei mulla mitään muuta hyvää sanottavaa tästä pelistä. Ja nyt tulee sitä kuuluisaa paskaa. Ja miksi mä en suosittele tätä peliä kenellekään, koska ensinnäkin tässä on ihan minimaalisen vähän asioita, mitä sä voit vaihtaa optionseista grafiikan puolelta. Ja mikään niistä ei tunnu tekemään yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Siis yleensä, jos mä pistän grafiikkaa pienemmäksi esimerkiksi ihan missä tahansa pelissä, vaikka 1920 resosta 1280 resoa, eli 720p, niin mä saan FPS-boostin, aika suurennut FPS-boostin, koska se resoluutio on kumminkin niin paljon pienempi, niin mun kone sitten pystyy pyörittämään peliä, mutta tässä ei tullut mitään eroa, ei yhtään mitään eroa, vaikka mä pistin pienimmän mahdollisella reson, niin ei mitään, aivan perseestä. Ja se performanssi on vaan pieni asia tätä suurta kokonaisuutta, miten paska tämä peli voi olla. Koska mä tykkäsin sitä ideasta, miten ne markkinoi tätä peliä. Sä pystyt mennä alusten sisään, sä pystyt siellä mennä first personissa sitten puhumaan eri tyypeille. Sä pystyt saada dialogiasioita, vaihtoehtoja ja jokseenkin interaktiivisesti puhua näiden NPC:iden kanssa aluksessa. Mut voi jumalauta, ne on ruman näköisiä. Siis mä oon tietyssä kohtaa kyllä grafiikkahuora. Tässä on avaruudessa ihan hyvännäköiset grafiikat, mä tunnustan sen. Avaruus tuntuu avaruudelta, joo, ihan ok, mutta heti kun sä meet jotain objektia lähemmäs katsomaan, vaikka näiden alusten sisällä, niin voi herran jumala, miltä aikakauden nämä tekstuurit on tehty. Siis peli on aivan käsittämättömän ruma, ja ne NPC:t on rumia. Nää tyypit, joille sä puhut tässä pelissä, on siis aivan mielettömän paskan näköisiä. Siis, ja sit ne käyttää jotain maksimissa, olisiko 5 eri modelia näissä kaikissa. Ja ne on kaikki ihan saatanan ruman näköisiä. Eikö
eikö sit ole päässä pyörinyt yhtään mitään, kun on täältä tehnyt? Siis se konsepti, että sä pystyt mennä alusten sisään ja puhua tyyppien kesken ja vähän niinku tutkia sitä alusta. Niinku tässäkin pelissä pystyy mennä venteen esimerkiksi tutkimaan sitä alusta ja etsimään mahdollisimman kamoa, mitä siellä on. Senkin pystyy tekemään, mutta jos niissä aluksissa on maksimissa ehkä 3 eri layouttia, niin sä tiedät jo entuudesta, että missä kaikki asiat tulee olemaan, missä kerättävät opit tulee olemaan. Totta kai ne on aina randomia ne, mitä siellä paketista löytyy, mutta ne on aina tää layoutti on sama, ja noi NPCt on niin saatanan tyhmiä, että silloin, ja rumia kanssa, mä edelleen palaan siihen samaan asiaan, että tää ei ole mikään pakollinen aihe mun päässä, mutta eikö ne olisi voinut laittaa jonkinlaista normaalin näköistä miestä ja naista ja käyttää sitä samaa modelia, mutta kun kaikki on niin rumia, voi jumalauta. Kaikki nämä naisetkin tässä universumissa näyttää olevan 80-vuotiaita, joilla on pistetty vähän meikkiä päälle. Luku ottamatta yhtä eri, tai muutamaa eri modelia, jotka tulee kampanjassa vastaan, mutta ei free to play modessa, joka tarkoittaa sitä, että sä voit pelata ihan peliä, mitä sä haluat. Kamppamodi on taas se, että sä menet tiettyä kaavaa. Sä voit toki tehdä välitehtäviä, sivutehtäviä siinä välissä, mutta kampanjassa kumminkin tehdään jonkinlaista tehtävää koko ajan. Mutta free play modessa niin näitä NPC:itä esimerkiksi ei ole, vaan ne on kaikki sitä samaa paskaa. Ihan muutama eri modeli vaan. No niin, modelit sikseen. Mites pelattavuus sitten? No, pelattavuus on... Sulla on yksi alus. Sä et saa minkäänlaista informaatiota siitä, kun sä ostat aseita, että onko se... Siis mitään infoa aseista yksinkertaisesti. Sulla on mitään infoa niistä. Muuta kuin se, että onko se Mark 1 vai Mark 2 vai Mark 4, yes. Mutta kun niitä asekategoria tekee monta, on mainilaaseria, on erilaisia ohjuksia. Asevalikoima on hyvä, mutta kun niissä ei ole mitään informaatiota, mitä ne tekee. Niin, mistä sä voit tietää, mikä ase on hyvä ja mihin tarkoitukseen? Onko tää hyvä suojien tuhoamiseen, onko tää hyvä rungon tuhoamiseen? Ei sulla ole mitään käsitystä siitä. Niin... Siis tässä on niin paljon pätsättävää tässä pelissä, että mä en tiedä, että onko se mahdollista taas korjata koko peliä ilman, että se tehdään koko peli uusiksi. Sehän tässä nyt vituttaa kaikkien eniten, koska mä en ole Axel-ystävä, niin kuin mä sanoin. Mulla ei ollut mitään ennakkoluuloa tästä pelistä, mutta mun on pakko silti rakea ihan vaan sen puolesta, että mä estän muita ostamasta tätä peliä, tätä kauheata tuotosta, joka tällä hetkellä on markkinoilla tuotu. Kaikki ne, siis jotenkin on niinku valeheltu. Mä katson niitä trailereita ja kaikki niiden tekijöiden lupauksia, mitä on tullut, niin mun mielestä suurin osa niistä on täyttä paskaa. Varmaan se häiritsee se kaikki eniten, että ne on niinku puhunut mulle paskaa. Ei tää mikään Heroes 6 -skenaario, että se peli ei toimi. Heroes 6 muuten, se on korjattu itse asiassa siinäkin aika paljon bugeja nytte, uusien patchien myötä. Ja se peli toimii nytte, okei, se on hyvä asia. Heroes 6 on hyvä peli muuten nytte, kun se toimii. Tää peli joskus kaatuilee seivissä, joskus kun mä meet navigointikomputteriin katsomaan, että missä sä oot. Tässä pelissä ei ole karttaa, ei ole radaria. Miksi vitussa Space Simulator -pelissä ei ole radaria? Kaikissa peleissä on jonkinlainen saatana radari. Eikä mun tarvitse painaa enteriä ja mennä painaa 2 ja 3 ja mennä navigointia siellä karttaa, joka on ihan perseestä. Aivan käsittämättömän suolesta tämmönen asia. Ei oo mitään järkeä. Ja sit avaruudessa on poliiseja, vittu, niin. Piu, viu, viu. Mehän tarvitaan poliiseja avaruudessa, kyllä. Miksi me tarvitaan avaruudessa jotain saatanan poliiseja? Täällä on piraatteja sen takia, joo, kyllä. Sen takia tarvitaan jonkinlaisia poliisivaltuuksia täällä meidän hurjassa ison kaupungissa. Kyllä tarvitaan. Ja sit se miten sä saat alennuksia tässä pelissä on ihan järjettömän tyhmä. Siis sä näet ison aluksen, semmoinen laitosyhteisön siellä. Okei, hieno kaupunki, hieno avaruuskaupunki. Mä menen sen tutkimaan, FPS joku 10, sä leijut sinne pikkuhiljaa, käytät sun boostereita ja ties mitä helvetin moottoreita. Niin sä näet semmoisia infopisteitä siellä jossain rungossa siinä isossa aluksessa.
info, ii, semmonen hieno ii-painike siellä, ihihii. Sit sä menet sen lähelle, johonkin 5 metriä, 10 metriä, sun alus automaattisesti skannaa sen. Brim, new commissions available, your prices have been lowered. Häh? Ai sillä, että mä skannasin koko niinku yhden osan jotain vitun alusta, niin mä saan alennuksia sitten seuraavista ostoksista. No hyvä juttu, ehkä mä tiedän siitä jotain enemmän sitä aluksesta. No en vittu tiedä. En yhtään mitään. Sä vaan skannas sen yhden alueen sitä. Ja niitä voi skannata monia paikkoja yhdestä aluksesta. Että joo, hieno systeemi tääkin. Ja sit se, miten tässä pelissä vaihdetaan, sun pitää mennä... Sun pitää mennä jonkun semmosen ikonin lähelle, ihan helvetin lähelle. Sit sun pitää nyhjymätön hiirellä sitten vitun painiketta 2 kertaa tai 3 kertaa tai 5 kertaa, että se toimii. Sit sun pitää laittaa sieltä sell tai buy tai mitä ikinä onkaan. Sit se menee siihen sun navigointikomputteri oikealle puolelle hudissa. Ja sieltä voi sitten ostaa. Mutta kun se ostaminkin on niin vitun vaikeeta, kun se ekaan lähetet ja sä ostat jonkun... Sä pistät tilauksen, vähän niinku oikeassa elämässä pistät tilauksen, niin sun pitää odottaa, että ne tilattavat tuotteet tulevat sit vittu sun kapitaalialukseen tai sun oma alukseen. Miksi? Miksi se ei voi olla instantti, jos mä ostan jotain vitun juttuja? Aika perseestä. Se on realistista avaruussimula. Vittu, se on yksin peli. En mä halua odottaa mitään asioita. Jos mä haluan ostaa jotain, se tulee saman tien mun vitun koneeseen. Eri asia, jos mä menen niinku stationiin, tommoseen asemaan, ja sieltä ostan aseita, niin ne on sitten instanttina mun aluksessa. Miksi? Miksi? Jos mä ostan avaruudesta käsin, niin sit ne ei ookaan instanttina. Koska mä en voi tietenkään dokkautua siihen ja ladata niitä, sitä goodseja mun avaruusalukseen. En tietenkään. Siis, Ja sit se, vielä yksi, aivan hurja, paska, moka tässä pelissä. Tää on yksin peli. Ja mä en pääse katsomaan mun alusta third person modesta. Miksi? Miksi mä en vois kattoa? Mä tajuaisin sen, jos taas multiplayeri, niin third personista mä näkisin paljon enemmän asioita. Ja mä pystyisin hyötykäyttää sitä ehkä jostain PvP-tilanteessa. Mutta tää on yksin peli. Miksi mä voi kattoa third personista mun alusta vaan... Se on aina siellä vittu sisällä. Ja se hudi, mitä se on tehty, se käyttöliittymä. Mulla on semmoinen, sä näet pienen osan avaruutta. Sit sulla on se avaruusalus, se komentosilta on siinä tiellä. Mä tykkään, että sulla on hudi aluksessa, mutta vittu, se blokkaa puolet sun kuvaruudesta, niin se on ihan perseestä. Siinä on relevanttia informaatiot, kyllä aseet ja suojat ja afterburnerin tila. Hullin tila, siis tärkeää tietoa, joo. Mut sit siinä on oikealla semmonen tyhmä paskaskriini, joka joskus näyttää kartan. Siis sä et voi kontrolloida mitenkäs sitä. Miksi mä vaikka hiirellä mennä klikkaamaan sinne ja vaihtaa eri modeja päälle siinä vitun screenissä? Tiedättekö, vaikka kartan päälle tai jotain, ihan mitä vaan. Mut en mä voi. En mä voi, niin. Milloin vaan tämmönen random juttu, joka tekee joskus jotain asioita vittu tässä oikeilla, niin. Hyvä juttu se on. Siinä siis, siinä se on. Musta on joskus. Sitten joskus on karttaa, joskus on vähän erilaista. Voi helvetti. Tuntuu pahalta oikeesti, että yksi kaveri osti mulle tämän pelin, koska mä halusin tykätä siitä. Mä pelasin aika kauan. Pelaan vieläkin, koska mä... Uskon, että tähän tulee päivityksiä. Mä uskon, että siitä tulee joskus olemaan hyvä peli, mutta nyt tässä vaiheessa älkää miettikö edes ostaa. Siis 64,99, 64 euroa, 65 euroa lähestulkoon pyöristettynä. Niin hän maksoi siitä, että pääsen pelaamaan tämmöistä peliä. Ja siis totta kai mä arvostan sitä, että sen takia se tuntuu pahalta, että mä arvostan niin paljon, että hän osti tämän pelin mulle. Ja pääsen pelaamaan sitä. Ja mä ootin, siis ihan mielenkiinnolla 2 viikkoa, että jes, nyt vitsi, avaruussimulaattori, ennen mitään Star Citizen tai muita. Niin jes, pääsen testailemaan. Näyttää hemmetin hyvältä peliltä, mutta ei se sitä ole. Ei se ole, ei se vielä ainakaan ole. Toivottavasti hän tulee jonkinlaisia pätsejä. Jos ei tule, niin Ecosoft on kyllä ihan paska yritys. Ihan suoraan sanottuna aivan perseestä. Kaikenlaisia fiksejä on koittanut, mitä foorumeilla on sanottu. Ei ole toiminut. Ehkä mä oon saanut jonkun 5 FPS-boostin tai jotain sinne päin.
Jos me menen jonnekin ihan tyhjään avaruuteen, siellä on ehkä 40-50 FPS. Siinä se ehkä toimii se peli jotenkin, mutta ihan toivottoman pelaamaton peli alueella, jossa on paljon liikennettä. Niin, ja sitten ne lupasivat jotenkin Alive World, että se peli on jotenkin eloisa, se peli elää. No vittu, ei se elä, kun siellä menee siviilisipit aina samasta linjasta, aina samoihin paikkoihin. Ja ei se ole elämistä, että ne menee samaa reittiä koko ajan edestakaisin, jes. Ja sitten se, miten se highway toimii, nämä moottoritiet niin sanotusti, niin se on itse asiassa ihan hyvin tehty, mutta se, että sun pitää niinku mennä johonkin perseeseen kiinni, että saat saada ekstra boosti. Sun pitää mennä johonkin aluksen perseeseen kiinni, että saat niinku täyden vauhin. Tai vauhtia ollenkaan, lisävauhtia. Sä et voi kiihdyttää siellä etkä mitään muuta kuin mennä johonkin perseeseen. Ja tappelumekaniikka, no hienellä se toimii. Mä annan siitä plussaa, että se jotenkin toimii lentää tässä pelissä. Mutta pieni lohtu. Pieni lohtu, ei se auta. Mä oon niin pettynyt tähän peliin. Aivan täysin. Ja siis avaruussimulaattori fanina, niin ihan tuntuu pahalle tää koko aihe rakea näin paljon. Mut voi helvetti, kun on paska peli. Mitä mä sille voi sanoa? Ja siis ääninäyttely, voi jumala. Mä en edes mene siihen enää. Siis mä oon kuullut monta huonoa ääninäyttelyä, mutta tässä vetää kyllä voi vittu ja vittu. Siis ihan ylivoimaisesti vetää kyllä pojot kotiin siitä. Ei sillä tavalla, että tässä olisi hyvä, mutta no on varmaan vetänyt tosiaan joku kännikäisen tuolta pihalta ja sanonut, että tässä on sulle dialogi, puhu meille, niin mä annetaan sulle ilmanen peli tästä sulle sitten, kun me julkaistaan tää peli tai maksetaan sulle muutama euro, niin sekin varmaan riittää. Ei. Joka kerta, kun sun pitää esimerkiksi dokkautua johonkin, sun pitää laskea johonkin alukseen, niin sä näet sen saman animaation, kun sä nouset sieltä sun aluksesta ja meet sinne sun aluksen perään ja tuut aluksesta pois. Ja ei oo mitään skippausmahdollisuuksia. Jotkut dialogit sä et voi skipata, jos peli kaatuu, koska pelissä on autosave tosiaan, sun pitää manuaalisesti sekin laittaa päälle sieltä ja Ja Field of View ei näytä toimimaan ollenkaan pelissä, vaikka se nyt on ihan, se on ihan normaali, että 90 ilmeisesti. Mutta se ei näytä yhtään niinku liukuvan mihinkään, vaikka sä kuinka sitä vaihat. Ja peli on rikki. Mä sanon suoraan, että se on rikki. Älkää ostako. Välttäkää X-Rebirthia kuin syöpää. Ja siis en mä voi suositella kellekään tämmöstä peliä, joka on ihan 7 vuotta ollut siis tekeillä. Ja tässä on tulos. En mä nyt voi alkaa verrata mitään Duke Nukem Forever. Mun mielestä mä tykkäsin siitä. Siinä oli omat ongelmat, teksturiongelmat ja kaikki. Se moneen kertaan vedettiin se konsepti uusiksi. Ja sit kaikki on pasko senkin päälle. Mutta ihan siis mä tykkäsin. Duke Nukem Forever on ok peli, mutta jos sä 7 vuotta teit avaruussiimoja, optimointi on näin paskaa. Jollain omalla moottorilla, jonka sä oot tehnyt. Niin ota oppia vaikka sitä natusta. Ja katso, mitä ne on sille tehnyt myöhemmin. Julkaisuvaiheessa se kärsi tosiaan suoritusongelmista, mutta aika nopeasti ne sai sen balanssi, että se on toiminut. Siis vuoden sisällä siitä on tullut tosi hyvä peli, ja ne on saanut sen moottorin kuntoon niin kuin se pitääkin toimia. Mä en näe sitä päivää, kun tämä peli saa patchin, jossa se toimisi niin hyvin, että voisi sitä pelata omalla koneella ainakaan. Saatte kertoa omat mielipiteet, jos olette ostanut kyseisen pelin, mutta siis ei. En mä pysty tätä pelaamaan. Ihan käsittämättömän paskaa. Ja ei. Avaruussimulaattorin ystävät varmaan tulee pettymään kovasti. Jotkut saattaa jopa tykkää tästä pelistä, mutta jos te tykkäätte tehdä samoja asioita koko ajan samoilla tyhmillä NPC:illä ja erittäin itsellä toistavalla ampumismekaniikalla ja tappelusysteemillä ja vitun tyhmällä AI:lla ja tekoälyllä ja Ei tää nappaa. Menkää pelaa Freelanceria, menkää pelaa Wing Commanderia, menkää pelaa Free Spacea.
ihan mitä tahansa muuta, vaikka EVE Online, ja siinä on hyvä esimerkki, jos tykkäätte MMO-peleistä, niin menkää pelaa vaan EVE Online, joka on helvetin monimutkainen peli, mutta silti parempi kuin tämä. Se siitä. Ei jaksa enää rakea. Paska peli.